Tervetuloa seuraamaan uutta videota taas kerran Apex Exodus-pelistä ja jatketaan tästä mihin jäätiin sitten. Elikkäs, jäin tällaiseen kohtaan, ihan mielenkiintoinen kohta, tässä ei kyllä mitään mielenkiintoista oikeasti. Tuun kuitenkin kuolemaan. No ei kannut sentään. Tuolla on ovi, sinne varmaan pitäisi mennä jossain vaiheessa, mutta no ehkä mä menen sinne nyt, tai en mä tiedä oikeastaan. Tässä täytyy vähän tutkia aina kaikkea. No mä menen sinne nyt, katsotaan mitä käy. Taisi olla vähän huono idea ehkä. Ei! Hetkonen, odottakaa, nyt hetkonen. Yksi juttu. Tonne ei taida päästä. Oi saatana. Tonne ei taida päästä tällä hetkellä. Tai ehkä sinne pääsee. Mä en ehtinyt katsoa sitä oikein kunnolla sitä, että millainen se paikka oli. Siellä, sinne todennäköisesti ei pääse, mutta... Tai täältä ei pääse mihinkään, mutta... Mites tätä? Jos sä pääsis semmoseen kohtaan, ettei tulisi ampumaan. Kappa. Okei, tonne ei pääse siis. Ja tuolla on kyllä joku vipu. Mutta mä menen sinne nyt, mä menen tänne ensiksi. Katsotaan mitä täällä. Täällä näyttää olevan miinoja. Jep. Voisi tallentaa tähän väliin. Kuitenkin kuolen. Tässä on joku vipu. Voi perse. Kiitos vaan ihan... Jumalauta. Ette ole tosissanne. Ei. Mitä mä oikein teen? Mikä? No eihän mä voi tietää, että tosta tolleen käy. Tarviks mä noita mihinkään? Holy shit! Ei sit enempää tuu. Ei se nyt katso se yksi. No hyvä on. No se on avattu, se ovi nytten. Joku meni pieleen. Joku meni nyt pieleen pahasti. Hetkonen. Eikö täällä ylhäällä, eikö täällä ollut jotain? Niin täällä oli nämä. Tuolta noin. Täällä ei varmaan muuta ollut. Eikö täällä ole mitään taulua tai jotain? Mistä näkis? Tonne ei varmaan pääse tonne alas tai siellä ei varmaan ole mitään. Mikähän tässä on juttu niinku? Tosta muuten pääsee tonne ylös. Tuossa on tonne häkki, sinne pääsee jostain lentämällä. Ton saa auki jotenkin tosta. Tossa pitää ottaa todennäköisesti valtaa joku tommonen. Voi perkele, kun tää ei taaskaan hypänny. Nyt en kyllä ihan käsittele, mitä tässä piti tehdä. Tuolla huoneessa ei ainakaan ollut yhtään mitään silloin, kun mä kävin. Tai oli siellä, mutta ei ollut mitään semmoista, mikä auttaisi mua tässä etenemään. Ainakaan vielä. Tää avaa siis jotain luukkuja. Avaakohan se täältä sitten jotain kanssa? Ei se tuu tänne asti. Tai sitten se tulee. Tostakin olisi päässyt ihan... hyppimällä vaan, kai. Ehkä en ole varma. Kohta se selviää. Joo, siitä pääsee ihan hyppimällä. Jos voinut vaan hyppiä. No, nyt ollaan viisaampia. Tästä se lähtee, ottakaa kiinni jos saatte. Oh my god. Vittu edes nähnyt mua. Näitte sittenkin. Ei saatana, kun hyppäsin liian aikaisin, kun toi häiritsi toi se räjähdys mua. Älkää nyt siellä valittako. Mullahan tässä huonosti kävi. Tai mun hahmolle oikeastaan. Nyt, jos onnistuisin tällä kertaa. Tallennan tähän.
Oh fuck! Ne tuliko tilauksesta? Ei tarvinnut mitään tehdä. Did you kill yourself? Oh man! Ne tappo toisensa. Voi jumalauta. No. Onneksi täällä on vipu. Tai siis ei se mikään vipu, se on tonne joku juttu. Mitä täällä ylhäällä on? Ei mitään. Ton voi avata paremmin. Onks tuolla salari? Nope. Olis pitänyt lukea tuo teksti, siinä luki no return. Et sä tänne tuu! Itse asiassa sain idean, joka ei tule toimimaan. Fuck! Se jatkuu tästä se homma. Nyt melkein onnistu. Tässä on joku pakko olla semmonen, että niinku... Kyllä sieltä tulee, mutta vähän vaihitaasti. Miks ne pääsee tänne? No otanpa siis valtaan. Mammane! Mä nyt ittees tapaa ainakaan. God damn it. Oh my god, se on miina. Nyt mun täytyy vaan keksiä mitä pitää tehdä täällä. Tuolla on vipu. Täällä ei tee, mutta tuolla ylhäällä on joku pieni luukku. Ai niin, sinne ei pääse. Siis täällä ylhäällä on joku juttu. Täältä mä tulin varmaan. Ei tää näin vaikea oikeesti voi olla. Tässä täytyy olla joku järkevä ratkaisu tähänkin. No tonne mä en pääse, kun siellä on tuo vipu. Sitä pitää vääntää. Mutta kun toi ei oo auki toi luukku. Jumalauta! Nyt ei kestä kyllä enää, kun pää ei kestä. Siis... Pää en ymmärrä, katso, se on bugi. Miten luulee, että mä pääsen tonne? Tule nyt saatana tänne sieltä. Voi jumala. Se lähti. Täällä on joku paikka, mistä... Jumalauta. Mä lähden nyt oikeesti taakse. Taaksepäin. Koska mä haluan nähdä sen paikan. Nyt se mä alun perin. Ei sinne! Missä tota... Mä olin, kun mä en yhtään muista mistä... Millaista tää alussa oli, mun on pakko mennä katsomaan millaista siellä oli. Tää taisi muuten ollakin tämä, mistä tultiin tänne suoraan vai... Ja joo, juu. Ei siinä oikeastaan ollut mitään sen kummallisempaa, mutta minä en vain yksinkertaisesti ymmärrä, mitä tässä pitää tehdä. Olen 10 minuuttia tässä nyt ollut, miettinyt, että mitä minun pitää tehdä, koska mä en pääse tuohon vipuun käsiksi. Mä en pääse tästä. Ja toi on surullinen, niin... Tässä on tämmönen. Eli mulla ei oo... Mulle jää enää vaihtoehdoksi vaan... Mitähän tuolla alhaalla mahtaa olla? Niin muuten. Joo, tätä jotain mä... Jotain tällaista mä vähän epäilinkin.
Ei nyt ihan putkeen mennyt. Ei, ette nyt oo tosissanne oikeesti. Ette voi tehdä tästä näin vaikeeta. Ei nyt ittees tapa. Hullu. Okei. Eli mun pitää mennä tonne alas. Olisikohan sinne päässyt tota... Ei varmaankaan. Tää näyttää vähän sellaiselta, että tänne ei pääse ilman tätä. Tämä menen nyt katsomaan. Täällä on tommonen. Onks täällä jotain? Mistä toi tuli tonne? Mene pois! Mammanen. Mene pois! Hetkonen. No! Tapa se on toikin tappaa itsensä. On ihan mielenkiintoinen paikka kyllä, täytyy sanoa. Totta noin. Jaha, jotain tämmönen sit. Okei. Mä luulen, että tää paikka oli tavallaan niinku tässä sitten. Että joo. Ei muuten ollukka. Tai jos just äsken. No miinat pitää räjäyttää. Mä luulisin. Tuolla ei tainu olla mitään paikkaa. Täällä ei täällä mitään. En täällä mitään ollut tämmöstä. Ei. No, mä otan sut. Paitsi että mä pääsen nyt miinoja reaktumaan. Se on tässä se pieni ongelma nyt. Oh well. No. Hyvä on sitten. Pakko mun on noin miinat räjäyttää. Mun tuli vaan mieleen, aloin just äsken miettimään vaan, että missä järjestyksessä mun kannattaisi tehdä tämä sillä, että se olisi mahdollisimman nopeeta. Tässä on mennyt hemmetin kauan tähän. Nyt pakko pitää kiirettä, mä haluan päästä eteenpäin tässä pelissä pikkuhiljaa. Teidät on pelastettu. Noin. Kaksi jäljellä. Ne on tossa, mun on pakko ottaa tuo yksi valtaani. Et hypännyt sitten! Mikä siinä voi olla niin vaikeeta? Hyppää. Nää pakko nyt räjäyttää vaan nää pommit, koska... Ei noita saa muuten tänne. Eli tota noin. Sain just se just ennen kuin pääsit karkuun. Noin. Sitten on vielä pari miinaa. Voi saatana. En mennyt ihan putkeen tämän. Paitsi jos mä hämään sitä. Mä saan sen räjäyttämään noin. Hyvä juttu muuten. What the fuck?
Onks se ihan tosissa? Tallensiks mä sen? Holy shit! Aah. No. Mitä tästä opimme? En mitään! Mutta kun sinä, että sä oot tyhmä. Mä saan sut melkein valtaani taas. Mutta kun sä lähdet karkuun. No niin sait, et sä mua saanut senkin paska. Minä tapoin itseni! Ei helvetti, motivaatio. Motivation lost. Jos nyt mä saisin sut kiinni sillä, ettei... Mä oon tässä! Lähä itses tapa! Vammanen. Mä tarvin sua vielä, mun on pakko. Mä tapaan sitä, mä voin sen järjestää, kun sä näyttävästi yritit itses tappaa. Mä kyllä järjestän sen sitten tässä. Sitten kun olen saanut räjätyttyä nämä miinat. Ai saatana, melko räjähdys. No. Kyllä tuli. Tää. Joo. Eiks tää ole viimeinen miina? Joo, ei tää voi räjähtää näihin. Otan sanaa niitä kai. All right. Elikkäs. Nyt päästiin tämä läpi. Tämä. Ja se vielä... En mä vielä päässyt läpi, mutta kohta. Joo. Let's go! No niin, sit päästään pois täältä vihdoinkin. Ei se ollutko niin vaikea loppu. Kaikki nää on helppoja, kun tajuaa. No, ei nyt ehkä kaikki, mutta... Tää on tässä vieläkin. Yes, päästiin pois sieltä. Yksi ovi jäljellä. Tai no, toi yksi on vielä, mutta... Alright. Katsotaan nää nopeasti, jos sit hyötyy sitä. Okei. Mun olisi varmaan viimeksi pitänyt tuonne ohje katsoa siinä. Alright. Mä tiedän, mitä tässä pitää tehdä. Mä en ollut täysin valmis vielä. Mutta tiesin kyllä mitä piti tehdä. Se on joku hemmetin vipu. Fuck. Are you idiot? Okei. Okay. Mitä se joutuu sulle tehdä, kun sä vääntelit sitä? Näin, onnistuhan se. Näin, helppo se oli. Fuck. Well. Oh god. Need help? Just yell. Mielenkiintoista. Jos mä sanon haitollinen, niin toi kuolee todennäköistä tyyppi. Täytyy tehdä katsoa, että... Okei.
Tätä tuskin tarvitaan mihinkään. Mitä tästä tapahtuu? Tätä meni 2 askelta. Ampuuko sitä? Did not work. Olikohan tämä sittenkään hyvä idea? Fuck! Kai en mä tiedä mitä mä teen. Kohta se nähdään. Kohta se ampuu ton mukaan tosta. Jaa. Niin, no. Whatever. Onneksi ei. No. En mä tiedä tarvitaanko tätä, mutta... Tänne se. Jaa. Tuota noin. Nyt alkoi jännittää. Tiedän, mä aina selvitä tästä. Tää nyt ei mene ihan putkeen. Mihin noi kaverit pitää viedä? Pysy vaan. Mä en tiedä. Mä kusinta. En mä tiedä kusiks mä, mutta kun... Odotas hetki. Takas hetki. En mä kussuka tätä. Hups! Mut nyt mä kusin. Fuck! Right. Tule nyt tänne sieltä. Well done. Jaa, tota...
Sitä mä mietin lähinnä. Kun mä tarvin sitä ukkel... Hetkone. Onkohan tässä... Vittu! Onkohan tässä tarkoituksella kaksi noita? Mä en tiedä, mä teen ainakin tämän omalla tavalla sen lailla, kun miten mä ainakin onnistun tätä tekemään. Eli nyt mä aloitan alusta taas. En tapaa tätä toista ukkelia. Käveliks se ihan oikeesti tonne alas taas? Ja mitä vittua? Ja helvetin takia se kävelee? Minä mietin oikein kunnolla tätä. Oikeesti. Se katos. Mutta onko... miten helvetissä... Se pitää räjäyttää. Mietin, että tässä pitää räjäyttää. Oi vittu! Hetkonen, ei sitä ukkoa täällä enää. Vedän tän tähän. Mä jätän sitä tohon. Mä en halua ottaa sitä riskiä, että se... Siin on. Okei. Täällä ollaan nyt. Tänne kun ne ukot pitäisi siis saada vai?
kaksi tyyppiä pitäisi saada tänne. Selvä! Näin varmaan osaa tappaa itsensä, jos sanoo. Oh god. Oh god. Ihan oikeesti niin. Kusinta. Eikö en kussukaan? Voi vittu, mä olin väärä. Se näin pitänyt mennä. You really can't. You just. Yeah. Mä en tallenna vielä. Okei, nyt mä voin tallentaa. God damn it. Se oli sit siinä. Se olikin. Ihan jännä. Jännempi sitten se. Ja matka jatkuu viimeiseen oveen. New and tasty. Soul Storm. Ja minneköhän ollaan menossa tällä kertaa. Täällä ei oo ketään, ketä tulis niinku. Vai onks tää tämmönen? On. Fuck. Nyt pitäis miettiä, mitä tässä pitäis tehdä. Tossa on joku tommonen vipu. Siitä tiputetaan ne ukot alas selvästikin. Okei. Okay. Tää, siinä on näkyvä kohta. Okei. Okay. Okei, okay. Kai. Todennäköisesti... Tossa. Mä en tiedä mitä pitää tehdä. Ei mennyt putkeen. Tai voisitko sinä miettiä niin väärän huonossa nyt tällä niinku ihan huonosti tällä. Toi on hyvä. Just to, menkää tolle. Nyt me vois vielä yhdessä tolla. Noni. No just. Bye bye! Nostiks tää käden vielä? Nosti. Voisitko lopettaa? Oh well. Onneks te ootte hitaita? No sillä nyt ei ollut mitään merkitystä kuin mukaan. Oh fuck! Mä tallentanu! Ihan varmasti tallensin. Kai mä en sit tallentanu. Do as you like.
Ei täällä ole mitään. Te kuulette omien... Bye bye. Pidetään se ovi sen lukossa. Good job. All right. Se oli siinä toi. Holy shit. Kuoleeko? Nyt on pakko tehdä testi. Kuoleeko tää? Ei. Mut vois kuolla. Voin kuvitella miltä tuntuu jäädä tommoselle väliin oikeesti. No, siin nähtiin taas, että onkin joskus suorittaa eri tavalla, että mä etin sen tollaan. Can you just please stop? Älä! Ylän kautta siis. Dum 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 dum. Kappas vaan, se ei tippunutko sinne minne mä oletin se tippuu. Saa jäädä kiinni nyt, mä en tiedä mikä tässä on idea, mutta... Jaa, pitääköhän oikeesti sinne sit saada? Tai sen mukaan totta jotenkin. Mä en mä tiedä, mä oon ainakin tapaan, en mä tiedä mitä tuolla on, mä en oo kattoo, ei mulla taikaista selvittää mitä tuolla on. Tehdään näin sitten. Vihaaks tää peli mua? Oh well. Oh well. En tiedä miten toi petää, mutta noin minä sen pelin. Joku nyt ihmetyttää tota... Jaa, niin. Tarvitaankohan... Nyt ihmetyttää joku kyllä oikeesti. Niitä oli 4 siellä muuten niitä juttuja, että... Ne kaikki ukot pitää varmaan ottaa mukaan. Mä en nyt siellä, älä mieti. Hitaalla käyttö vähän. Sä et oikein tykkää totella vai?
Nyt mun täytyy saada selville, miten ukot saa sinne. Okei, okay, noinhan se meni. Kaikkeeni keksi. No niin, sitten sinne kaikki. Kaikki ovat pelastettu täältä paikasta. 127 pelastettu, 10 on kuollut melkein puolessa välissä. Aika hyvin. Olisin toivonut, että enemmän olisi pelastettuja. Tää tuntuu välillä, että mä oon niinku ihan pelin lopussa, mutta mä oon... Tai kyllä mä oon aika lähellä loppua. You can't deny. Se oli viimeinen muuten. Nyt oli... Ja matka jatkuu. Selvä! Lisää ovia. On nää siis huomattavasti parempia kuin ne, missä ne hämähäkit tuli ja... Skorpionit. Mä en oikein välittänyt niistä oikein. Koskaan välittänyt niistä. Ja on huomattavasti mukavampia. Tuolta näkyy jotain jännää. Siellä on pieniä koiria vai? Ja saattaa lähteä perään vaikka ei kävelisikään. Tossa on nuoli ylöspäin. Fine. Turpa kiinni siellä, toi kuulee mut. Tuo on aika noussu. Nuoli ylöspäin. Monimutkaiseks menee. Mä en voi tota tiputtaa tuolta vielä, noi koirat on tossa. Okei. Sama juttu. Tai sitten mun on pakko. Nyt. All right, let's go. Tuota noin. Sä oot surullinen. Et sä kuuntele mua. Damn. What can I do? Pystyykö ton yli hyppäämään? Tää on ihan oikeestaan tosi outo. Okei. Totakaan ei voi siis. Koska tota, se on surullinen. Mä en voi sillekään tehdä mitään. Tollekaan voi tehdä mitään, se on surullinen. Mitä helvet? Damn. Se on nuoli ylöspäin. Se näyttää ylös, mutta... Miten mä pääsen minnekään, kun...
Ne on tullut ylhäällä. Ne on surullisia. Ne ei tee mitään. They do not help me. Voi voi. Niitä on kolmeita koiria. Niin täällä on joku pieni ongelma nyt jossain. Koska tota luukkua ei saa auki. Täällä on oikeesti joku ongelma nyt. Ja tässä pitää johonkin mennä. Mä en tiedä mitä on pitää tehdä. How the fuck? Mä en käsitä. Tuossa on toisaalta tonne pieni koira. Tuut sen yli pystyy hyppäämään. Alright, sen yli pystyy hyppäämään. I think I got it. Jotenkin. Väärä nappula. Okei. Ei, tapetaan koirat. Niitä nyt ei tarvita ainakaan. Moi poika! Just... So yeah. Fuck. Älä näe mua. Älä näe mua. Fuck. Mitäs tässä nyt noin kävi? Niin saatana nahtaa tänä välillä. Koittaa nyt haukku kuolla. Nyt se osui. WTF. Okei, no pääsi, että kuoli. Vähän mietityttää nyt, että mitä tässä pitää... No, ainakaan sen nähnyt mua, niin se riittää, niin... Ihan mielenkiintoisesti tehty tämä. En tiedä, oliko tuo tarkoituksellista, vai... Tai... Toi, et... No ei pääse niinku mun kimppuun tuolta. Vaikka toi luukku on auki. Siis nää kopterityypit... jännää. No... Ei merkitystä pääse, että tulee tehtyä tää homma. Mikä pitää, mä en tiedä mikä tuolla on. Oikeesti. Siellä ei oo mitään, se on hämäystä. Tai sit siellä on oikeesti jotain, mutta se on... Mitin. Täällä on koira. Parikin koiraa! Näyttää kyllä olevan yksi vai. Kaksi siellä.
tuolla vähän isompi koiri. Hurttahan. Tätä alo. Mitä tässä käy, jos toi näkee nyt? Näin tuolla sitten. Sillä ei varmaan merkitystä. Mä taisin mennä yhden huoneen ohi vai? En mennä. En menny minkään ohi. Hetkone. Menin. Yhden ohi. Se oli viimeinen kerran. No niin, päästäks nyt taaksepäin. Täällä mä kävin. Täältä välistä ja joku ko... No niin, koitas mennä. Toi jäi tästä välistä. Se oli siinä. Sitten se. Sorry. All right. Lähdetään. Jaa, niitä oli 4. Voi! Oh well. Tässä on odotettu perhaana. Niitä oli 4. Mä muistin, niitä oli 3. Et sä nyt seu... No, jää sit siihen. God damn it! Tein tämmösen mukia voi sattua. Se unohtu se yks. Damn, damn. Meni sen ohi suoraan. Ja nyt uusinta yritys. Miksi musta tuntuu, että tulee koiria kohta? Mä tiesin tän. Tosin ei saa kyllä mua kiinni, paitsi jos mä kusen tosi pahasti. Mä mietin, että siinä on pakko olla joku tommonen. Se oli siinä se huone. Well done! Katsotaan vielä yksi, yhden, jos vielä vetäis, jos pääsee. Okei. Okay. Totta noin. Se on seinä. Tai voi käskeä mitenkä. Jos käskee, niin... Itse asiassa. Se
kääntyy kyllä aika paljon, että saattaa ehkä olla parempi, että tiesintä. Tipuin kyllä korkealta, täytyy tunnustaa. Okei, onneksi tää ei varmaankaan kauhean hektinen paikka. Tää tässä pitää tehdä. Pitää hakea tänne pierryttö, ei tätä voi hakea muuta. Ei millään, katsotaan mitä siinä sanotaan. I have just drunk social privacy, don't fart you for you could destroy a good door. Aha. Ups, tää ei mennyt putkeen. Tai itseasiassa... Näin se varmaan piti mennäkin. Näin se varmaan oli tarkoitettu niinkin. Ehkä. Fuck. Vittu! Nyt täytyy tehdä testi. Nopeasti. Fucking gay! You killed my friend and now you killed me too. Oh my god! Ei se näin vaikea oo. Ei varmaan. You see nothing. Drun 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 drun. Äsken mä ehdin tuohon kyllä. Oh well. Olisiko tästä vivusta vääntää vai? Todennäköisesti kyllä. Tää ei todellakaan oo ihan loppu mitä tää näyttää. Mä en tiedä mitä helvettiä tässä pitää tehdä. Mä en oo mennä 100 varmaan oikeastaan. Että... Tää on tällaista varmaan. Mut miksi toi laite tossa? Eikö toi varo... Tol... Tää tuolla tekee. Eikö siis? Just mä pierasin. Menin ohi. Vittu kun menin ohi! Mä en tiedä mitä mä ajattelin oikein.
Räjähtää hyvä. Räjähtää hyvä. Tota mä yritinkin, mutta mun täytyy... Mua pelottaa, että mä kuolen itsekin. En kuollu itse. Tässä oli joku juttu, mä en ymmärrä mikä. Okei. Okay. Mitä ukkeli? Ei tää voi tarvita mihinkään. Fuck about it! Miks mä oon täällä taas? Mitä hemmettiä mun pitää tehdä? Mulla on toi Piero muuta. On toi Pieru. Auttaisko se mua? Saattaa tietysti olla, että... Hei, hei vaan! Kyllä ne pieroille joku merkitys täytyy olla, että mä ainakin jotain valtaan ja... Kattoo tätä ahaltakin, mitä täällä on. Mä epäonnistun, sit mä epäonnistun, ei täällä voi mitään, mä en niinku, mulla ei oo käsitystä mitään. Pitääks me oikeesti vaan kaikki räjäyttää kerralla? Nää tai tällä yksi kerralla ja sitten se on siinä. Ja sit mun pitää jotenkin selvitä tosta. Selvitä noista ovista. Jaa, niin mulla ei oo tota. Siitä äkkiä semmonen. Jos niitä on kaksi jäljellä tuossa koneessa, niin... Oh well. Mun pitäis saada tommonen Execute Officer. Onks niitä nyt jäljellä vielä kaksi vai yksi? Olis hieno tietää. Tää on vähän tylsää tälleen tehdä tämmöstä toista, niinku tappaa yks kerralla noita tolleen. Mutta ei sillä voi mitään. Se olis melkein viimeinen. You are not me, I don't need you anymore. Mietinpä tässä, että mistä, miten noin niinku
Niin kuin kaverit viedään alas tonne kaikki, sori, mä unohdin. Mitä tässä pitää tehdä? Where the hell am I? Alright. Tule tänne sieltä. Okei. Hetkonen. Eikö toikin pidä räjäyttää? Sitten. Täällä on monta ovea. Are you kidding me? That works. Taisin olla vähän hätäinen. Tarvitaanko tuota yhtä? No nyt se tulee tänne! Voi vittu. Ei se äsken tollut. No. Mene pois. Hello. No. Mistä tuossa on useampi ovi? Mä en ymmärrykö näitä useampi. Näitä ovia. Tää. Hetkone. Tässä on nyt joku ongelma. Pikkuinen ongelma. Lievä ongelma. Oh well. Mä pääsen pois täältä. Ei helvetti, siellä ei oo sitä ukkoa. Ei jumalautaa. Mä vihaan just sitä, kun ei tästä voi niinku ennalta tietää nyt kaikkea. Se on restart päät, mutta mä en tiedä yhtään mistä se aloittaa. Kun sieltä on ovi vaan voi saavuta tosta.
Tehdään testi, mitä tästä tapahtuu. En koskaan testi, mitä tästä tapahtuu. Aivan. Fuck! Mä en luovuta. Mä pääsin näin pitkälle tossa. Mä en todellakaan luovuta. Että... Mä muistan myös suurin, miten tää meni. Tää nyt niin vaikea ollu. Tossa on vipu. Siinä on yksi, mihin tarvit, missä ei saa tappaa ukkia selvästikään. Tai ainakin yksi. Yksi näyttäis olevan. Helppo onko muistaa? Okei, tää näiden räjäyttäminen oli vähän perseestä. No kaikki oli tavallaan pakko räjäyttää, paitsi sitä yhtä ei olisi ilmeisesti saanut räjäyttää. Voi vittu! You kidding me? Bitch! Okei, ilmeisesti olisi tarvittu sitten lievä vitutus, mutta ei voi mitään. Tää on tämmöstä odottamista. Tekis mieli lähteä tuon perään, mutta kun... Niin en mä voi kyllä lähteä sen perään muuten, kun... Se näkis mut sitten. Tää huone loppujen lopuksi niin paha ole. Piece of cake. Vittu! Ei jumata! Ei noita voi muistaa! Fuck! Fuck! Ja vielä kerran, fuck! Ei saatana! Nyt mä pääsen tän läpi. Mä en haluu kuolla enää kertaakaan. Nyt oikeesti keskityn... ...vain tähän. Tai koko ajan mä oon keskittynyt, mutta se... ...on vähän mokailu senkin takia, kun... Koko eilen noita, että... Okei. Okay. Fuck. You are don't need it anymore. We don't need you anymore. You going to die. Get yourself out. Okei, eli sitä yhtä ei saa tappaa. Ainakaan sitä yhtä. Mihin tää muuten vie? Ei minnekään. Alright. Mennään sitten ihan ylimmäisenä. Tätä ei saanut tappaa siis. Jos mä olisin alun perin muuten tajunnut restart bathin, niin mä... Mun ei tarvi varmaan lanata netistä edes mitään tallennuksia ylimääräisiä. Niitä. En mä tajunnut sen. Aikaisemmin huomasin sen kyllä, mutta... Niin kuin en kiinnittänyt huomiota siihen sen enempää. Onneksi tässä on semmonen kuitenkin. Ja hyvä, että tässä on, koska... Tässä mukaaminen ei oo mitenkään... Mahdotonta. Let's go. Pikku hiljaa tässä. Videosta tuli pidempi mitä piti. Ja siitä tuli joka tapauksessa pidempi mitä piti, mutta vieläkin pidempi.
sinuakaan ei tarvita todennäköisesti. En ainakaan usko, jos tarvitaan, niin saatana. On yksi siellä vielä yksi. Vähän muistena, jos se ei ollut, niin... Tossa on toi. Joo, täällä on yksi vielä. Oikein. Nyt mennään sinne, missä oltiin kerran jo. Tule nyt perässä sinä. Here we go. Mä en ymmärrä, pitääkö noihin kaikkiin oikeesti mennä. Just taking one drink of Soulstorm. Get down! And here we go. And here we go. Tulee maksu noita ukkoja. Onko sillä merkitystä? Mä tapaan sen toisen. Varmuuden vuoksi. Eiku. Noin. And here we go again. Se kuoli. Fuck. Jaa, kestä ei oltaisi tarvittu sitten enää. Kun se kuoli tolleen. Fine. Tarviiks noin kaikkiin mennä ihan välttämättä? Mitä niissä on? Okei, okay, niin ainakin kannattaa mennä. Jatketaan. Hey,
Tuota noin. Nyt joku juttu tässä on. Mä mietin vaan, että miten mä tän saan. Hetkone. Eihän tätä edes tarvi saada auki. Vai? Ei, kuivan tukkoa tää nyt on. Mitä? Jaa, niin yhteensä, mutta täällä meinaa. Ehkä täällä. Testi. Loppu sitten. God damn it! Tapa itses. Mä en tiedä tarviiko, mutta tapa. Ei sit. En ois halunnutkaan. Jaa. Siinä on seinä! Mutta ku... No pienimuotoinen ongelma. Pitäisikö toi oikeesti toi ukkeli tappaa, että toi aukee? Eiku hetkone? Eiku joo, eiku hä? Tehdään uudestaan. Tää on tarkoitettu tota... Please! Et sä varmaan on noin nopee. Vittu. Aina se ehtii. Ihan kun se niinku välttelis toi yhtä laattaa. Please, hei nyt oikeesti, ei tää näin vaikee voi olla. Kun ei täällä oo niinku mitään... Siis ihan oikeesti. Ei täällä oo niinku mitään... Niinku mitään. Tää ei todellakaan mennyt niinku piti. Ei todellakaan. Mulla ei ainakaan mitään käryä, mitä mun pitää tehdä tässä paikassa. Tai tässä huoneessa.
Ei todellakaan. Eikö täällä ole mitään apujuttua? No, siinä on ovi. Mutta toi yksi luukku on vieläkin kiinni. Niin on toi yksi luukku, mistä mä tulinkin. Mä en todellakaan aloita tätä enää alusta, se on niin varma juttu. Jos tää tyssää nyt niinku tähän kohtaan. Oikeesti niinku. Mä en enää keksi yhtään mitään. Mä en oo tehnyt mitään väärin tässä. Mä menin tuohon oveen, siinä ei ole mitään järjestystä. Sillä ei lukenut mitään loogista järjestystä, että missä järjestyksessä pitää mennä mihinkin oveen. Toisaalta tästä pääsee tonne. Mut miksi hemmetistä tuossa tonne sähköjuttu? Tässä on jotain vielä. No, sähkö on päällä tuossa vaan. Se laittaa ton kiinni ja sellaista, mutta ja se hyödyttää, kun tää on lukossa. Hetkone. What the fuck? Hetkone. Toivon. Ei, se ei oo auki. Vittu, mä oon tyhmä. Mä oon tosi tyhmä. Tässä nyt täytyy sanoa. Oh-oh. No, tavallaan toi piti tappaa tukku, mutta ei saatana. En sit tajunnut vääntää itse tosta vivusta. Voi jumalauta. Ei se noin vaikea oikeesti ollu. Ei saa. Kyllä se oli noin vaikea, kun ei tajunnut sitä, kun en vääntänyt tosta vivusta, kun ei tullu mieleen. Ei helvetti. Nyt vauhtia loppuun tää paska. Tule! God damn it. Sä tuu vai? Okei, se on pelastettu täältä. Täällä ei enempää pitäisi olla täällä paikassa. Toivottavasti tää oli ainoa huone. Hyvä. Se oli ainoa. Sitten tänne. Viimeiseen. Tästä. Ja nyt tarkkaan katsotaan. Täällä on vipu, tosta tulee ukko. Tohon pitää joku viedä sanomaan jotain. Täällä on umpikuja. On vielä.
Hetkona. Tässä meni joku pilalla. Todellakin. Mä taisin tajuta, että nyt! Kesti kyllä jonkin aikaa, mutta... Nyt mennään kuolemaan. Bye bye. Meitä ei tarvita enää. Tai teitä oikeastaan. Fuck. Alright. Koittaa nyt vaan tulla. Varmaan te juoksee aina tähän tulleen. Oh yeah. Ne on pelastettu. Täällä on 4 ukkelia enää jäljellä. Ne on tuolla. Mä en tiedä missä ne on. Ne pitää pelastaa. Mä en voi uskoa, että mä oon vasta ensimmäisessä ovessa vai toisessa. Tänne päin. Mistä vähän näin mä vastata. Tänne päin. Mun pelottaa vähän. Mitähän tästä tapahtuu? Tää oli kyllä ihan persehuone, täytyy... Eikä se siis ollut fii... Oh god! Okei, mä venän tän loppuun, mä menin sinne yhteen oveen, mun oli tarkoitus se vetää loppuun, tai mikä ovi et olikaan, mä venän sen loppuun, kun mä sanoin, niin... Tää on mielenkiintoinen. Ei tää nyt ole hyvä idea. Ehkä mä annan sen tappaa mut. Tappahan nyt mut! Ei ole tehty kauhean hyvä idea tuo. Okei. Eli tosta vivusta ei väännetä. Pitää lyödä niitä. Tänne lähemmäs, mä lyöti sua. What the fuck? Ei helvetti! Mitä kohan mun tässä tehdä sitten? Ei saatana. Noin. Okay.
Mä oon suunnitelma. Tai oli. Mulla on vieläkin. Tänne sieltä. Tulkaa nyt vittu tänne. Se on joku ongelma. Oikeesti se on joku ongelma. No ei oikeestaan taida olla. Hieno musiikki. Mietin vähän, että... miten tää olisi pitänyt niinku mennä oikeesti? Saanko ne hypätä? Pitää mennä? Ei todellakaan. Nekee näistä niin hemmetin vaikeeta aina. Ei toi, noin ei tullut tänne. Mitä tuolla tekee? Saatana vittu. Ei tää voi olla näin vaikea oikeesti. Ei tätä voitu tehdä näin vaikeeksi. Ei yksinkertaisesti vaan voi. Tai voi vaikea. Ainakin tehty toi. Niin tää voi olla sinne hektinen juttu, saatana. Vitu yks mä en. Voi pojat! Kohta 2 tuntia kestänyt. Oh my god! What the fuck? Mitä siinä viimeks kävi? Oh my god. Please, mitä helvettiä tässä pitää tehdä? No en pakko tappaa tavalla tai toisella, muuten tätä ei mut päästä läpi. Itse asiassa mä en varma, onko sen pakko tappaa. Kyllä ne varmaan on aika pakko tappaa. Kun mä yritin keksiä just, että miten selviän tästä.
Mä sanoin wait! Kai. Mitä vittua? Ainakin mielestäni. En oo ihan varma sanoinko wait, mutta... Jotenkin näin on pakko, niin mä en ymmärrä vieläkö tässä sähköäkin idealla. Täytyy tunnustaa. Tule nyt tänne. Mä sanoin wait! Tajusit sä? Nyt mun täytyy vaan keksiä joku juttu, miten mä saisin näytellä sähkö. Mitä nyt tuolla tekee? Eikö se nyt oikeesti tonne kulmaan? Ilmeisesti jäi. Jos mä nyt vedän tosta vivusta, toi menee kiinni, noin madot tippuu tonne. Mä oon pääntää tästä. Tää ei mennyt todellakaan niinku piti. Ei saatan. Joo, moro. Moro vaan. No. Ei saatana. Tää? Melkein saa pelastettua. Well. Jaa, niin ei sitä saa. Kuseeks mä? Ei se voi olla näin vai... Ei tää voi olla näin vaikee oikeesti. Mä en katso netistä todellakaan mitään ohjeita. Tähän. Mikä ton kimppuu, saatana mulkku? Mä, jotenkin mä, tuntuu siltä, että mä olisin ennenkin tehnyt tää. Tää on jotenkin tutun oloinen silti. Ja kyllä mä oon tänne tehnyt, kun mä pelin pelannut läpi. Tai sitten mä oon tappanut vaan, mutta... Se nyt ei ole mikään yllätys. Se on joku idea. Okay. Wait.
On kyllä aika mielenkiintoinen tää juttu. Mä vaan mietin mitä vittuun pitäis tässä tehdä. Oikeesti, mitä vittuun pitää tässä tehdä? Hyppiä vaan tälleen. Periaatteessa mä... Ne lähtee seuraamaan mua joka tapauksessa. Ei niitä, kun niitä ei voi tappaa tuolla sähköllä. Ei millään. Mä tajusin just äsken muuten senkin. Tämä tavallaan voi. Mun kaverit taitaa tavallaan olla kuolleita jo. Tai ne muuten voi olla. Eiku mitään hemmettiä mä teen nyt oikeestaan. Eiku, niinku... Mun piti sulkea toi yläosa. Eli näin. Vittu. Nyt kaikki mukaan, nyt kaikki. Yksi on vieläkin tuolla. Voi vittu sanon minä. Ei. Mä haluan, että ne ehtii siihen. Tässä on ongelma. Miten mä itse selviän tästä? Perse. Mä tallen ainakin tähän. Mä en oo välttämättä ajatellut tehdä loppuun asti. Näin mä oon ollut ajatellut ihan loppuun asti. Ei siinä kauheen kauan mennyt. Niin noihin tota tonne häkkiin varsinaisesti saisi laittaa, koska sit se tappaa ne kaverit sieltä. Ei se vieläkö loppunut. Mikä tää tämmönen huone mahtaa olla? Tämmönenkin tuli laittaa tää. Se oli toinen. Nyt on tehty toinen. Hienoa. Nyt video loppuu tähän. Tähän ei mennyt kuin vaimaset pari tuntia melkein. No, kiitos kun katsoitte. Morjesta.